Seuraava uusi Kalpan pelaaja saapuu Kuopioon Porista. Hän oli viime kevään Ässien sensaatiomaisen mestaruuden yksi kulmakivistä ja mestarijoukkueen taistelun ruumiillistuma. Hän on yksi koko liigan parhaimmista ja arvostetuimmista haalariosaston miehistä. Hän on luistelukone, kaivuri ja periksiantamon taistelija. Hän on kotoisin Joensuusta. Tervetuloa takaisin Itä-Suomeen haalariosaston johtaja, numero 53, Sami Mutanen. Tervetuloa Kalpa-paitaan. Millainen fiilis on tulla Kuopioon? No joo, kyllä hyvä fiilis on tulla vähän tänne kotikulmille takaisin, että Joensuusta on lähtöisin ja nyt oli oikea aika palata tänne Itä-Suomeen päin. Mitäs kaikkea sinä tuot sitten Kalpaan ensi kaudelle? No kyllä, varmasti paljon luisteluvoimaa ja taistelua ja sellaista periksi antamattomuutta, että... Ja toivon, että tulee huippuiltoja siihen joukkoon, että aina on asenne kunnossa ja tehdään kovia hommia. Ja tulisi myös huippupelejä. Niin, mitä tuo Ässien sensaatiomainen viime kevät opetti sinulle? No kyllä se opetti sen, että kaikki on mahdollista, että kun joukkue vaan hitsautuu hyvin yhteen ja puhaltaa siihen yhteiseen päämäärään, niin ei tarvitse nimilistalla aina kaikkein kovin, että voi saavuttaa jotain suurta. Niin, kaikilla on odotuksia ensi kaudesta, että edellinen kausi on historiaa. Mitkä sun odotukset on itsellesi? No kyllä on sillä on kovat odotukset, että varmasti kaikilla on kova halu parantaa tuosta menneestä ja itsekin sain olla mukana tuolla Porissa. Meillä ei ollut onnistunut kausi, ei päässyt playoffiin, niin kyllä se jättää aika kovasti nälkää, että jäi ne hienommat pelit pelaamatta viime kaudella, että kyllä virtaa on kovasti ja näyttöhaluja riittää. Meillä on ensi kaudeksi virtaa ja nälkää. Kiitoksia, Sami Mutanen.